I'm sorry about the mess I made. Let's not fight, it's always the same. I love you in so many different ways. Darling, you're something that I cannot replace. Dreamy gazes of kisses and I would. Moikka, me ollaan Reilin reporteritiimi Väskäreessarna ja nyt meidän Journey of Life on alkanut tässä ja istutaan just junassa, lähti tässä 5.17 kohti Turun satamaa, jossa hypätään laivaa ja heti ekaksi opetukseksi voidaan tähän heittää, että jos olette lähdössä reissuun, niin kannattaa ottaa se pari päivää väliin siihen ruisrokin jälkeen ennen kuin rupeatte liikkumaan, koska tähän pikkasen vielä painaa jaloissa. Ehkä tästä lähde selvitään sitten loppujen lopuksi. Let's go! Searching for a destination. My heart's in a trance. May I have this dance? We're alone in this dark down celebration. You say up you're beautiful. Tervetuloa seuraavaan meskaan. Kohan läpällä vaan. Joo. Saavuttiin Turusta Stokikseen. Ihana ilta-aurinko, mahtavat kelit ja nälkähän tässä päivän mittaan tuli. Pistettiin gourmet-keittiöt pystyyn, vedet tulille tänne Tukholman päärautatieaseman kylkeen. Esittelen teille esittelen tässä meidän menyyn. Täällä on tällaista vettyneempää salaattia. Mutta että se on edelleen hyvää. Se on ollut nyt tossa päivän tuolla rinkossa. Joo, sitten klassikko. Maman chicken nudelit. Oi, tästä tulee hyvää. Ja sitten mikä parhainta, meidän main course. Puolustusvoimat tarjoaa Blåbandin kikkepasta. Tänne vetää nyt sellainen tässä näin seuraavaksi. Underground. Will you agree to marry me? I'll take you to Tokyo. We just sit on the windowsill and watch the city's bright light shimmering glow. Will you agree to marry me? I'll take you to Tokyo. We just sit on the Nyt ollaan Ellun kanssa Stokiksen rautatieasemalla. Tässä meidän vieressä on meidän seuraava juna, joka lähtee tossa vaille tunnin päästä. Ja suuntana on nyt ensin Köpis ja sieltä sitten napataan seuraava juna Hampuriin. Me ollaan Ellunkaan käytetty Interrail-appia, mikä saa kännyköille. Aivan mahtava työkalu kaikille, jotka kellas lähtee reilaamaan. Siitä näkee tosi tarkalla aikataululla, milloin mikäkin juna menee minne. Sä voit iskeä, että mistä sä lähet, minne sä meet. Ja näkee sen verrankin tarkkaan, että me katsottiin, että Hampurin junaan on 10 minuutin vaihto, joka on muutenkin aika tiukka, mutta meillä on pikku catchi vielä siinä, että siihen junaan tarvitsisi varatut paikat, eli paikkavaraukset. Ja meillähän ei niitä ole vielä, mutta toivottavasti ehditään. Ja siitä sitten illan agendana olisi päästä Prahaan, eli seuraavana iltana oltaisiin siellä. Mutta toivotaan, että tämä onnistuu, koska meillä on siellä jo hostelli varattuna. Jees. Tosiaan nämä ekat pari päivää on aika lailla tällaista istuskelua, mutta se lähinnä on aina se sama ongelma, kun lähtee tuolta Pohjolasta, jos ei lähde sitten lentokoneella. Tosiaan tänä aamuna 5 lähdettiin Helsingistä Turkuun päin, mikä muuten on hyvä, että tosiaan tuolla Reilin lipulla pääsee nyt sitten kotimaan sisälläkin se yhden matkan mennessä ja tullessa menemään. Sitten hypättiin laivaan siitä, mitä se nyt olisi ollut, 10 tuntia jotakin. Oltiin täällä sitten illalla ja tosiaan sitten jos tosta nyt huomenna illalla päästäisiin sinne Prahaan perille, niin se olisi hyvä.
Mutta eipä tässä kai muuta. Koitetaan saada vähän uutta kuulaa. In our trance, we fell at first glance. All we need is the silent communication. You say up we go, you're beautiful under the dress. Would you agree to marry me? I'll take you to Tokyo. We just sit on the windowsill and watch the city's bright light shimmering low. Missä me ollaan? Me ollaan nyt matkalla Prahaan ja me istutaan nyt ykkösluokassa. Ihan oikeesti. Joo, tää on aika makeeta. Me kysyttiin kun me tultiin tänne, että kai te tiedätte, että tää on muuten ykkösluokka. Kyllä. Joo, mut tosiaan Prahaan matkalla. Mitä mä Prahasta odotan eniten? Nukkumista. Nyt päästä pitkästä aikaa. Ei vaan, Praha hieno kaupunki, sitä odotan lisää. We just sit on the windowsill and never leave. Let me have you, let me buy you a drink in Tokyo. No niin, tilannepäivitystä junasta. Eilen saavuttiin Prahaan Hampurista melko myöhään. 11 aikaan oltiin hostellilla nimeltä Chili Hostel. Melko halpa. Fasiliteetit ei nyt ollut mitään maailmanluokkaa, mutta ei nyt voinut odottaakaan. Ja siitä sitten saatiin eka hyvin nukuttu yö alle tähän reissuun ihan kunnon sängyissä. Sitten heräiltiin aamulla, meikäläinen käväsi lääkärissä. Näyttää pari pikkasen tulehtuneen näköistä hiertymää, mitkä oli repässyt jo tuolta Ruisrokin ajoilta. Ja sain erittäin hyvää hoitoa. Muistakaa kaikki lapsuset siellä. Matkavakuutus ei maksanut mitään. Tai ehkä maksaa, mutta ei paljon mitään. Ja nyt sitten heitettiin eka rinkat uuteen hostelliin ja napattiin tää juna, missä ollaan tällä hetkellä matkalla Sedlekiin. Semmonen pikkukaupunginjossa tuolla vähän kauempana Prahasta. Mikäs se nyt oli se kaupunki ollut? Se oli... Minkä kaupunginosa? Ei kaupunginosa toi Sedlek oli? Siis Kutnahora. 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 Sedlekiin. Kutnahora. Jompikumpi on se kaupunki, jompikumpi on kaupunginosa. Ei olla ihan varma kumpi. Mutta siellä on siis tällainen turistinähtävyys, mitä mennään tsiikaamaan. Vaikutti ihan sen arvoiselta, että kannattaa käydä kattoo. Elikkä sieltä sit lisää. No niin, jäätiin tosiaan tuossa Sedlekin asemalla junasta pois ja ollaan nyt matkalla tonne Kosnicen luostari hautausmaa tyyliseen mestaan. Miksi me haluttiin tulla käymään täällä, kun nyt tuossa Prahassa pyörittiin, niin toi kirkko on sisustettu sisältä ihmisten luilla. Joo, siinä oli, mitä siellä nyt sanottiin, 40-70 000 ihmistä suunnilleen. On kaivettu ylös tuolta hautausmaalta joskus aikoinaan ennen 1500-lukua ja sitten pari munkkia pisti paikan koreaksi. Sedlekin luostari on siis 1142 perustettu munkkiluostari, jonka alkuperäinen tarkoitus oli viljellä maata. Seuraavalla vuosisadalla tämä luostarialue kuitenkin julistettiin pyhäksi maaksi ja moni rikas halusi sinne tullakin haudatuksen jälkeen. Etenkin Mustan surman ja hussilaissodan aikana 1400-luvulla pihamaa täyttyi melkoisen nopeasti. Monissa kaloissa näkyykin melkoisen väkivaltaisen kuoleman jälkiä ja kaikkea tollasta. Tänne oli haudattanut siis 40-70 000 ihmistä ja niiden kyseisten henkilöiden luut koristaa nyt tätä luostaria sisältäpäin. 1500-luvulla keskelle hautausmaata alkoi yksi näistä apoteista rakentaa goottilaistyylistä luostaria ja sinne luita sitten ruvettiin asettelemaan. Luukirkko restauroitiin tuossa 1700-luvun alussa ja 1870 eräs tsekkiläinen järjesteli luut niiden nykyiseen muotoon. Ja mikä ehkä oudointa, niin tässä kyseisessä kappelissa pidetään Jumalan palvelus kerran vuodessa kaikkien pyhimisten päivänä.
missä me ollaan? Me ollaan nyt täällä Prahan vanhan kaupungin aukiolla. Tässä takananne on kuuluisa, hyvin kuuluisa nähtävyys, astronominen kello. Sitä voit näyttää. Tosiaan tasapyhnein tästä kellosta. Tässä alkaa semmonen show, kun kello lyö tasan. Sieltä pitäisi liikkua semmonen, ukkelit pitäisi liikkua siinä. Tosiaan pari kuukautta sitten taaksepäin niin oltiin täällä. Ja ei emmetti, että pakkahan tää nyt katsoa, että se on kuulemma ihan sika hieno spektaakkeli. Venattiin puolisen tuntia tässä, että toi kello löi tasan. Tuliko siitä yksi ukko silleen? Joo, yksi. Ehkä 2, en muista. Heilu tossa noin. Tää on ihan hieno, mutta ehkä nyt venatko puolta tuntia, herra jumala, että näette sen. Joo, sit kaikille oluen ystäville, jos saavutte Prahaan, niin tässä on semmonen pakko käydä paikka. Elikkä Zlateho Tygra, kultainen tiikeri, aivan huikea meisinki, aivan huikeeta staffia, vaikka niitä ei kyllä kiinnosta yhtään. Välillä vaan soittoraikaa ihan yhtäkkiä. Ja ruokakin on halpaa. Suositellaan 100%. Perittiin tää klassikko Elinan itse asiassa vanhemmilta, jotka tätä suositteli. Terkut heille siitä, kiitos. Hello. Moikka moikka. Nyt on vasta meidän 4. päivä reissussa tosiaan, niin materiaali ei ole ihan hirveästi päässyt vielä kertomaan, eikä ihan järjettömän monipuolisestikaan. Lisätään tähän loppuun nyt tämmönen lyhyt live-lähetyksen tyylinen pätkä. Tosiaan ollaan edelleen Prahassa, meidän ensimmäinen stoppi koko reissulla. Tässä on aina opetuksena se, että jos lähtee reissuun ilman minkäänlaisia pläänejä, niin pitäisi varautua siihen, että ne mitkä sitten tekee silleen ihan viime sekunneilla, niin ei välttämättä toteudu. Joten ei olla nyt hirveästi päästy vielä eteenpäin. Joo, mutta itse Prahasta tosi makea kaupunki. Ollaan oltu täällä itse asiassa pari kuukautta sitten friendien kanssa ja iskee ihan yhtä hyvin vielä tälläkin hetkellä. Tää on semmonen, miten sen sanois? No jotenkin sopivasti itää, sopivasti länttä. Iso kaupunki, jossa on pikkukaupungin tunnelma ja tosi halpa. Hyvin sanottu. Sitten jos jotakuta kiinnostaa, että mitä musaa meidän tässä videossa soi taustalla, niin friendien bändi For Tomorrow. Suosittelen tsekkaamaan kaikista someista. Spotifysta löytyy, YouTubesta löytyy ja Facebook löytyy. Hyvää musaa, ei ole hirveästi biisejä, mutta kaikki on hyviä. Tsekatkaa. Just näin. Sitten tosiaan, jos jotain kiinnostelee vähän tuolla lailla niin kuin ajankohtaisemmin seurailla meidän reissuun, niin tehtiin oma Instagram-tili meille nimellä Veskareessarna ilman äätä. Sinne päivitellään nyt sitten jonkun verran reissussa, että sinne vaan seuraamaan. Yes. Tää sepustus on varmaan tässä, joo, mutta nähdään ensi videossa. Kyllä, parempia kelejä odotellessa. Yes. Sade voisi lakata. Noniin, kiitos katsomisesta. Kaikille.